Tämä on vaahtolasi mursketta. Se on kevyttä ja ympäristöystävällistä eristemateriaalia, joka on valmistettu kierrätyslasista, niistä samaisista pulloista ja purkeista, joita pullon palautukseen ja kierrätysastioihin laitamme. Jotta kierrätyslasista saadaan hyvälaatuista, on se puhdistettava. Magneetin, seulojen, käsinlajittelun ja erilaisten erottimien avulla lasista saadaan pois epäpuhtaudet, kuten metallit, alumiini, muovit sekä kuumuutta kestävä ja keraaminen lasi. Lopuksi puhdistetut lasinsirut lajitellaan käyttötarkoituksen mukaan värillisiin ja kirkkaisiin tai niiden sekoituksiin. Nyt lasinsirua voi käsitellä huoletta vaikka paljain käsin. Tässä on ihan tämmöistä puhdistettua lasinsirua, mitä käytetään uusia lasin valmistuksen, kuten pullojen ja purkkien sekä lasivillateollisuudessa raaka-aineena. Myös tasolasit, kuten ikkunalasit ja autojen tuulilasit, voidaan kierrättää. Niistä valmistetaan muun muassa lasivillaa sekä uutta tasolasia. Myös vaahtolasin pääraaka-aine on puhdistettu ja jauhettu kierrätyslasi. Puhdistuksen jälkeen lasin siru jauhetaan hienoksi ja siihen lisätään vaahdotusagentteja. Seos ajetaan 900 asteisen uunin läpi, matkalla se turpoaa ja valmistuu vaahtolasiksi. Jäähtyessään vaahtolasi alkaa lohkeilla pienempiin osiin. Kun vaahtolasi on päässyt liukuhihnan päähän, se on saavuttanut luonnollisen murskemaisen muotonsa. Verrattuna kivimurskeeseen vaahtolasimurske on kevyttä ja täten logistiikan kannalta houkutteleva vaihtoehto. Täällä on huomattava etu, koska tämä on kevyttä, painaa vain viidesosa kivimurskeesta, eli voi yhden tuoda 7-kertainen määrä yhdellä autolla työmaalle. Helppo työstää työmaalla, ei vaan isoja konekalustoja, ei riko paikkoja. Vaahtolasimurske soveltuu maaperän kevennemateriaaliksi, esimerkiksi tierakenteisiin tai muuhun infrarakentamiseen. Foamit-vaahtolasi on ympäristöystävällinen tuote, eikä siitä liukene maaperään mitään haitallisia aineita. Vaahtolasi on palamaton, kestävä ja uudelleen käytettävissä.